オキドキ。Vältä. Jatka taas Mario, saatu se päätökseen vihdoinkin. 4 tähteä, kiltäviä tähtiä, 6 maailmaa menty. Sekä normi että spessumaailmat. Eli nyt olis 6 maailmaa jäljellä. Hetkinen. Niin, 3. Molemmilla puolella, joo. 3 normaali, 3 spessuja, joo, kyllä. Juurikin näin. Sit saatais tää vihdoin se tapinattu. Johan tota on työstettykin. Johan tota on työstettykin jonkin aikaa. Eli tää, joo. 6, 7, 8. Normipuoli ja spessupuoli. Jep. Let's go. Parapapapampapa. Tasan stylisäri. Huppu. Katsotaan, oho, menin se heti. Ui, hyppää rotko. Saatiin sit tommonen heti talteen. Siinä menee cheap cheap, ui, rumia kaloja. Mitä mä teen? Oh,
Ui! Melkein nappas mut. No siio. Ui! Melkein yllät taas. Jes. Joo, tosiaan ei oo monta, ei oo paljon jäljää, tosiaan tähän tahtiin mä aika lailla menee, kun ei tarvi keräällä mitään kollegoita muuta, niin kyllä mä luetaan tänään illalla. Tänään niin voisi olla done. Jos ei tuu mitään superspessu, mua vähän mietittää, ei siinkään hirveän kauan mennä, mutta mulla on 297 kolikkoa. Se on niin typerä luku, että jostain, joku spessukenttä on pakko jostain vielä tulla, tai eikö ei mulla voinut jäänytkään mikään välissä, kun mulla on kuitenkin 4 tähtiä se alkuruudus. Ja yksi tähti mun mielestä on, että kerää kolikkoa. Siihen toikaan ei voisi olla täyteen, mutta en mä tiedä. Tuntuu vaan niin typerät luvut toi. Niin pakko jostain 3 saada vielä. Pakko. Let's go. Oh. Teetäs vieressä. Täytyy. Mitä se on? Joo, voi ottaa pois. Voi ottaa pois ja lillumas tuo ton. Noin. Oh, yritin. Niin joo, se tarkoitus on seinä. Mä yritin hipsutella siitä. Niin kuin laskeutua sillä pudotuksella, mutta kun se myös seinään, niin ei se osannut tehdä sille. Oh, ups. Tai siis ei osannut, eli toin sanottaa, se alkoi halaa noin, se putosi nopeammin kuin mun piti tehdä näin. Mutta se teki sen näin. Ja vaikka naamis. Oi, uno, ono. Tuleeko siis se takaisin? Tääkö mun mennä tänne? Anna. Ei niin tonne, okei. Ehkä. Oi. Näistä on korkeampaa, mistä tää. Oi vittu, nyt ei loppunutkaan. Okei. Okay. Mitäpä naamis? Mhm. Mitäs tuolla? Eikö niitä... Niin jotain... Onks tää nyt se... Eikö ihan... Ui! Perkele! Ei, seis! Au. Ja mä ajattelin, että toi on niinku... Kun mä tulin hissillä alas, niin olisiko siellä ollut toinen reitti, mutta... Ei, se oli vaan toi kolikko. Hei, tommonen. Lehti. Kerkäsin. Vähän kutitteli piikit Luigin jalas, mutta kerkäs. Jaha. Tämä kun siis... En tuu kuitenkaan monta kuukautta, kun pelattu näin normikenttä, niin silti ei muista mitään. Ei vaan kyllä aika hyvin muista. Toi oli jotenkin nohduksin toi kenttä. Mut se on kans kun nää ne remix-kentät. Niin. Tän muistin jopa. Tää on oikeesti muistin. Mut tästä eteenpäin mä en kun toimin taaksepäin. Sen meni vahingossa. Niin, remix-kentä, kun ne alkaa vähän toistaa itseään. Sä et ole samoja kenttiä, niin että niin joka kentästä ei ole niin vanha remixi, vaan sä et paljon niin toistetaan nyt samoja kenttiä, niin se on vähän outo. Äkkinä. Oliko se sittenkin väärin?
Eiku niin, oliks tää... Oliks täällä joku? Ei. Okei, ehkä tää oli sittenkin väärin. Eiku ei, kun täällä on tämmönen. Aa. Eiku tää oli vaan miten päästä ylös tänne. Okei, ehkä tää oli väärin sittenkin. Enkä mä muistanut asioita sittenkään. Onko yllättävää? Ei. Oliks sit keskellä? Se taisi olla siinä jossain toisessa, toi reunimainen. Se jossa just remixissä. Ei tääkään kyllä, tääkin vähän kyllä. On tää tämmönen 3D... 3D-kikkailu. Mikä olisi 3D-moodissa varmaan vähän järkevämpi, mutta... Oh boy. Sitä luksusta meillä nyt ei ole. No. Noniin. Joo, on toi ensimmäistä kuitenkin. Kuitenkin. Ei se kyllä tääkään mun mielestä. Kyllä se on sittenkin ehkä vika. Onko siellä jotain, mitä tehdä sitä? Vai onko vai eikö se ole? En minä tiedä. Ei näitä voi enää muistaa. Nyt piti pitkän viestin, olis mä ollut ihan yhden. Kai se on toi viimeinen kuitenkin. Se piti vaan tehdä jotain muuta. Hämmentävä asioita, kun tuli eilen pistettä tilauksen peruutuspyyntö tuossa Sonic Frontiersin fyysistä Switch-versiossa, kun hommasin digitaalisen, kun ei ollut ilmoitettu siitä fyysistä, että sitä olisi vielä lähetetty, niin sitten eka ilmoittu, että tilaus on lähetetty, sitten pari tuntia myöhemmin uusi ilmoitus, tilaus peruttu. No sitten tänään postissa tuli fyysinen versio, vaikka kuitenkin lukee, että Switch, niin itse peli oli PS4-versio. No huhhuh! Kaikin huipun lisäksi on saanut vielä rahat takaisin siitä peruutustilauksesta. Ai perhana. Semmonen keissi. Aikamoinen. Tästä piti tehdä. No, eiköhän selittely vaan. Ai niin, onko tää korkeammalla? Eikö se on tää kolikkoa? Mitähän mä nyt oikein teen tää? Aha, okei. Okay. Älä, no joo, mä en haittaa, mulla ei ollut slotis mitä. Melkoinen, joo. Ainakin, jos sä nyt palautat sen, niin ainakin rahojen kai ei tarvitse tapella enää. Et se on jo niin kuin... Onks vielä pelannut Sonic Frontiersia? Oot varmaan, jos sun digitaalinenkin on siitä onni. Rytmipalikoita. No. Niin tosiaan ei näe kentät tosiaan, kun mietit sinne toista ne remixit itseään, mut...
Nehän toista jo normikenttä sitten. Tääkin on vähän niinku... Tääkin on vähän niinku melkein remiksi aikaisemmin nähdyt kentästä. Vaikka tää ei vielä remiksi puolekaan. Se on ehkä vähän tästä toista paljon. Mä oon itekin ollut vähän sekaisin, miten sitä meneekään. Et onks mä nähnyt se jo vai enkö oon nähnyt vai sekoitat mä jonkin remikkenttään. Ei, kyllä tää on ollut nuorin puolikin. Et, oi vittu! Tää on vähän tämmönen, vähän hassu kun näitä kenttiä suhteen siinä mielessä. Ainakin konsolin tilausseurannassa on vielä mainittu tilausperuttuja, mitä viestejä ei ole tullut, että tarvitsisi palauttaa tuota fyysistä PS Never. En tiedä, onko tämä tavallaan ilmanen kopio pelistä. Niin? No joo, se riippuu vähän. Tuossa tapauksessa varmaan riippuu hyvin paljon siitä, haluatko itse palauttaa. Voi olla, että heillä vaan näkyy peruutuksena se. Joo, se on ihan... Luulen, että ihan vähän suskiin tos kohtaa. Jaha! Että sieltä tulee mitään vaatima, vaikka et tommonen uutusjulkaisu, niin en huomaakko. Twitchillä on tullut tosiaan 5 tuntia, tosiaan jo 5 tuntia tullut pelautua ja ollut erittäin hyvä peli. Oikeastaan ekat puoli tuntia meni vaan tarinan mukana. Ja ollut 4 tuntia ollut semmoista ympärinsä juoksentolla. Okei, hyvä, että olet tykännyt. Hyvä, että olet tykännyt. Itse en oikein seuraillut muuta kuin meemuja nähnyt. Vähän tämän gameplayt, jos jossain nyt traileri vilahtanut. Niin. Mutta hyvin vähän. Thank you.
Lintikö te mielipiteensä olisi jakanut? Niillä ei arvon ole mitään oikeaa merkitystä, mutta niin kuin näin kuin screenshotin, missä oli niin kuin arvosana niin kuin ykkösestä ysi eri tyypeiltä, niin mikähän positiivista. Sonic-pelit välillä on vähän, no, tasalaatuisempaa, mutta siellä pienemmässä päässä. Oho, tuli vain kuin wall jump, koska liian lähellä seinää. Come on! Poliisin BMPllä. Oho, tähän koko homma alusta. Oh. Alku tutoriaalin jälkeen, kun avautui maailman kunnolla, niin on ollut parasta vaan juoksin ympäri. Se on aivan. Scroller, please. Mä yritän vaan mennä, sit mä kuolen sen takia, että mennään eteenpäin. Ei, mun lehti! Vittu, mä saan sen vielä. Helvetin luike, heitti sen alas. Tuossa voi käydä vannappeen. Oli vähän vahinko, mutta menin, piti painaa juoksunappia vaan, että lähtsin juoksemaan, mutta Luigi pyörähti, joten minun vauhtini loppui siihen. Mä oon tämän pelinkään tämän momentin yhteen kauan. Iltaas pikelle. Siinä olisi voinut vaan kävelläkin, mutta mä päätin sitä alkaa juoksemaan siinä kesken kävely. Ei just pitänyt, oi ja sinne taas momentumia ei ollut. Ihan tämmöiselle mitä väli kultainen lipputanko oli jo. Pelailin tuossa Super Mario Bros. U Deluxea, nice. Näin, se on kiva peli. Sitten seuraavaksi Mario Special 6. Itse on tullut vastaan vaan kaikenlaisen hehkutuksen, että Sonic is back. No, Sonic on vähän semmonen. Silloin tällöin tulee hyvä peli ja sitten hehkutetaan. Mikä hyvä. Hei, onks mä puhutaan kutosen mennyt Mario ja Luigi? Mitä hitto, missä välissä? Niin, mä olin vaikka spessupuolella, ups. Joo, mä rupesin ihmettelemään, mitä hitto. Joo, putke eka. Sonic on vähän tommonen. Vai ei. Viimeks Master Systemin oli hyvä peli. Ei vaan oli Colorsikin hyvä. Niin Sonic-fanit on innoissaan, kun nyt tuli vähän parempi.
Aika monissa arvosteluissa, mitä on kattonut vertailut kohteeksi, on noussut Sonic Unleashed. No sitten on helppo olla hyvä peli, jos siihen verrata. Ei vaan, mä en oo pelannut, mä en sitä piti haukkua. En oo pelannut, en halua haukkua, mutta. Ei vaan, en. Mutta eihän se ollut mikään hirveän tykätty Sonic-peli kuitenkin. Siinkin tykättiin Svalokentistä, mutta eihän muuten sit juuri tykätty. Mut joo, arvostelu turha niitto. Paremmin pelaa itteen muodosta se oma mielipide vaan. Tää viikonloppu menee Splatoon 3 parissa. Hän niin kävi tosta, niin se olisi nyt vasta nimi, aivan joo. En sen sano, helvetti, me ei sen mennyt sinne. En sen Mario Deluxe olisi nyt vasta, joo. Ja. 22 tulkee arvostuilla, no tulee välillä itsekin luottaa, mutta haru joo. Joo, kyllähän se on. Jostain se ostopäätös pitää tehdä. Et onhan niissä. Ite, jos mä niinku, no okei, mä harvoin nostan nykyään. Jos mä ostan uuden pelin, niin se on just joku Mario tai Zelda. Tai Pokemoni, mitä mä tiedän, että mä ostan anyway. Mutta jos mä nyt miettisin ostopäätöksen takia jotain peliä, niin kyllä mä enemmän katon pätkä tän striimiin. Katon vähän, miten se gameplay oikeesti on. Ja vähän, että miten se just striimaaja tai pelaaja tykkää pelailla sitä. Snaker, joo, Mario 3D läntti. Tämmönen läntti, joo. Tää läntti olisi tarkoitus tänään saada vihdoin 5 tähteä tästä. Eli puuttuu vielä. Mario ja Luigi läpäsyt. Luigi läpäsyt normimaailmoista ja Mario läpäsyt spessumaailmoista. Ja Mariolla on 3 maailmaa jäljellä ja Luigilla on 2 maailmaa jäljellä. Mennään nyt kutosmaailmaa, special kutosmaailmaa Mariolla. Luigilta ei ole läpästy. Semmoinen. Mutta niin kuin kaikki tommoset pikkuhommat, eli se isoin homma. Niin kuin kolikon keräämiset ja lipputangot. Lipputangon huiput sun muut, niin ne on tehty jo toisella hahmolla, ei tarvi onneksi toisella hahmolla tehdä sitä, että saa 100% läpäisty tämän peli. Ei, oi. Hui. Ei kun se oli tuossa taas 3 niinku syvyysnäkö pettynyt. Varmaan tässä 3D-efektillä olisi ollut niin hienoa, mutta voi. Taakelin gimmikit. Upp, piti tehdä long jumpi, mutta oli jo ilmassa.
Katsotaan tuossa Completionist-videon uudesta Sonicista. Tykkään tosi paljon. Tykkään niin paljon siitä, että kertoo pelille annetun arvosana jo ennen video introa noin 2 minuuttia koiraa. Videon pituus 39 minuuttia. Aivan. Joo. Ja Completionist on semmonen... Se on, se, mä en halua katsoa sen videon uusista peleistä, just koska se on Completionist. Niin. Spoilers. Mut... Sen on kiva katsoa sitten, kun on pelannut jonkun peli. Niin kiva katsoa sen... Sen semmonen... arvio peleistä. Se on semmonen, se ei nitpikka ihan niinku semmoset pikkutuista. Saattaa mainita nitpikit, mut se niinku ei tuomitse koko peli niitten takia. Tietekö te? Se pelaa videopelejä, kun se tykkää pelaa videopelejä, eikä sen takia, haluan tehdä tässä vihaisen arvostelun. Ja olla tämmönen Mr. Critic Boy. Tietekö te mitä mä itekään varma, mut niinku semmottia kuitenkin, mä tykkään sen tästä videopelaamisesta. Tuo on hyvä, että se on tykännyt. Mut sehän, eikö se ole aika Sonic Boy kyllä muutenkin? Ah, jotain meni kurkkuun. En tiedä, mistä mikki muuta, että mä yskin tehdä. Hei, mä olin pannut pause. Ennäköön painanutkaan. Noniin. Ei ollut tarpeeksi voimaa. Niin. 3DS tää pause, kun se on tuolla jotain tommonen kyse. Ehkä on painoa jotenkin huonosti sitä vaan. Huonostus äsken. Vai oliks jotenkin, hetkinen. No kyllä sitä voi panna ihan hyppys kaiks muut. Totta ens. Joo, kyllä. Täytyy edustaa Fireteam. Niin aivan sen takia menee aivan Splatoonin parissa. Splatfestihän siellä. No, niin kuin sanoin, sun onneksi mulla ei ole sitä peliä, koska mulla olisi parannut Fireteamin kansi. Mä en ole ikinä ollut voittavassa tiimissä Splatoonissa. En ikinä. Niin. Sulla on mahdollisuus voittaa, koska mulla ei ole sitä. En ole häviämässä siellä sulle sitä. Täytyy ostaa Fireteam Splatfest, niin täytyy jättää... Niin, siis joo, luin uudestaan. Joo, MNSBK Udeluxe syrjä viikonlopuksi. Kyllä. Rapapapapa. Oi, tää on long jump tätä päin. Niin ja samoin tarinoit, niputanko tänne vaan. Parapapap. Oh man, Cosmic Mario. Monta kenttää pelannut vielä. Joo, aivan. Au. Se
Siinkin on jonkin verran tekemistä, se haluaa 100 pinnaa. En mikään älytö. En ihan semmonen kuin... Niinku tääkin vaikka. Ono. Ono. Periaatteessa voisi seivaa, mutta toi hemmetti kosmik... Okei, hyvä. Pelän ristin tonkaan tässä. Joo, terve. Mun mikki on taas tippunut mun syliin melkein. Nostetaan se ylös. Niin siinkin on jonkin verran tekemistä siinä pelissä, mutta ei tosiaan ihan niin jöverit kuin tässä tai 3D Worldissä. No siinkin on ne tähtikolikot ja ne ekstra maailmat, mut. Hups. Sen ei tarvi niinku jokaisella hahmolla hakea tai lipputankoja. No. Mitä mä nyt teen? Taas tein Master System, mitä totinko. Toki sitten on siinä on se Luigi. Luigi-hommakin oli siinä Deluxessa mukana. Et siinkin on periaatteessa kaksi peliä. Periaatteessa kaksi peliä siinä mukaan sitten, niin. Mä en Luigi... Mä aloitin jo, se mulla on se Wii Ulla, mutta... Mulla on se fyysinen versio Wii Ulla. Stand alone Luigi. Se oli ihan siisti, mutta se jäi jotenkin kesken. Ihan niinku tyyliin pelasin ekaan maailmaa ja aloin sit jatkaa myöhemmin. En mä sit jatkanut. No mä tykkään siitä kyllä. Tykkään, oli semmosii... Niin se on tiukempi aikaraja, kun on lyhkäsi kenttiä, ne on niinku haastavampi niinku tarkoitus olla. Oli kiva semmosii... Kivoi semmosii. Tykkäsin. Se pitäis suks... Mä oon nyt Super Mario... Pelasko mä sen? Mä pelasin Wiin ja DSn. Niin kun en mä sitä varmaan pelannutkaan vielä. No uuta ylipäänsä. Mä pelasin kunhan mä. Voit mä pelasin sen muut? En minä muista. Että se kakkonenkin pelaa. Mennään... Jos mä oon pelannut järjestyksessä, voi olla mä oon pelannut sen joskus ihan muuten vain kaatunut mitään järjestyksessä. Oi. Järjestyksiä silloin. Mut jos mä nyt oon jotain järjestystä pitämässä niissä, niin 3DS:n kakkonen välissä vielä. Tuntuu jännältä kerätä ylisuuren kolikkeja viiden tähtien sijaan, joo. Aivan. Mulla toi toisinpäin, kun mä olin tottunut eka niihin kolikoihin Wii-versiosta. Tää on tulikukka. Ai niin. No toi Deluxe ja 3D World mahtava pelejä, jos pitää mun pelillä. Joo, ehdottomasti. Vaikka etenkin tykkään just monin pelinä, tai siis just toi. Etenkin tykkään, että ne on parempi yksin pelinä, niin just tommonen monin pelin kaos on silti, se on eri tavalla hauskaa. Se on eri tavalla hauskaa kuitenkin. Nyt mä unohdan heidän tavallaan hyppimään. Sitten lähtee lattia liikkeelle. Tai kaverin suuhun Yoshi lähettää rotkoon juuri tommosti juu. Hoo!
Mutta Switchil puuttuu tärkeä Wii U-ominaisuus. Se hemmetin lautapeli viides pelaaja. Sillä voi olla niin kusimukku kyllä. Jos se on. Se pelaa se käytös. Sillä voi just joku kaveri hyppää jostain, niin voi pistää jonkun laatikon niitten eteen. Siis niillä voi auttaa kaveria ja tehdä niille platformeja. Joo, ei vitus. Niillä voi just estää kaveri hypyä jotain kohtaa. Ne palikat, joo. No oli hauskaa. Oon nähnyt, kun LV pelasi, niin spämmi koko ajan niitä palikoita. Joo, yleensä kun pari kaveria kylässä, niin aika varmaan, että pyytää ensinnäkin Mario Kartia. Joo. Jotain, mulla se on ehkä niin, jos me nyt pelataan Switchia jotain. Mä ehdotan ehkä Mario Kartia. Se on semmonen monipeli, just joku, se on joku Smashikin. Taataan pelaa Smashia, mutta Smash on just se ongelma. Niin kuin tappelupelissä usein. Et sitä vähän silleen, että tylsä pelaa, jos yksi se, joka omistaa pelin, niin silloin tietynlainen etulyöntiasema siinä usein. Vaikka Smash nyt onkin niin partipeli olevina, niin kuin se on, niin silti. Siltikin. Niin. Siinä on se tietty pulssitti. Tai niin kuin just se. Omistajan etu. Mut Mario Kart on semmonen, sitä pystyy vaan pelaamaan ja siinä on tarpeen paljon sitä bullshittia, niin sitä on hauska pelata. Plus Mario Kart juompeli on, you know, don't drink, DIY. Joo, mitä? Ei, se on väärä lyhän hetkenä. D.U. Raivander Influence. Et, no mä taisin kirjaimisen, taas mennä väärä, ihan sama kuitenkin tiedätte se juompeli. Niin, se on toinen vaihtoehto aina. Minä saan aakkosia. Marokat on klassinen, joo. Olen mitään todellista ystävyyttisellä auttaminen, moro terveys, niinpä. No, nimenomaan auttaminen ei. Jos kun mä muistan, olin... Niin mä asuin hetken mä muutin Vaasa takas Someroon, asuin jonkin aikaa porukoilla siinä ennen kuin... Löysin Someroon kämppään, Niin. Muistan, kun siskolapset oli pelaamassa. Ne pelasivat telkkarin ruudut toisessa huoneessa. Ja mulla oli se Wii U, se lauta siinä mun omassa huoneessa. Niin, mä näin koko ajan, kun ne pelasivat sieltä Wii U:n ruudun kautta. Mä saatoin välillä, että nyt palikoi sinne. Ne ei tiennyt, että mä laitoin niitä. Ne ei tiennyt, että siinä oli semmoinen ominaisuus, niin mä saatoin vähän jeesiä nyt välillä. Just kun sieni oli tippumassa, niin rotkoilin, niin laitoin sen sieneen eteen palika ja sit se kääntyikin takaisinpäin ja niin edespäin. Ja sit mä kyllä taisin pelaa ihan, laittaa hahmonkin sinne mukaan välillä. Sitäkin taisi ihmetellä, että ne ihmetellä, mikä se hahmo oikein on. Tai luulla se joku AI-kaveriksi tai jotain. Kunnes voilta jäi sitä kiinni, mä en muista, mutta... Ne palikat oli hauska laittaa, kun ne kuuli sit viereishuoneessa, kun pelasin, niin ne oli ihan ihmeessä, mitä ne oli. Se oli ihan hauska. Tekki on semmoinen peli taas, mitä kukaan frendeistä ei sun pelaamaan vastaan. Niin. Joo, mutta toi on just se. Toi on just se, että ei se oo hirveä. Just. Yks mikä osaa sitä pelata täysin, niin ei se oo silleen. Vaikka ei oo niinku edes mikään huono häviä tai mitään, mutta se on vaan niinku, ei se vaan sitä hauska. Hauskaa vaan sit semmonen. Kun ei semmoista mahdollisuutta edes oppia niin paremmat periaatteessa. Vaikka niinku antais tilaakin sillä pelaajalla, niin todennäköisesti taitokäppi on vaan liian suuri, niin...
Niin se on vähän semmoista. Tossa kävi oli, että mä olin kääntymässä tohon suuntaan oikealle, mutta kun mä kääntymisen aikana menin kyykkyyn, koska mä ensin tehdä long jumpin, niin kääntymisen aikana se katsoi väärään suuntaan vielä. Nyt kun mulla on iso, niin me voidaan oikeassa toi boom boom, ei tarvitse tappaa sitä. Ops, ei tätä pitänyt hakea. Voidaan mennä täältä. Oh no. Voidaan mennä täältä. Hui, pääsimis. Oh no, vahinko wall jump. Hei, se oli taas yksi maailma. Kaksi enää. Molemmillahan mun jäljet. Kaksi enää. Kokeillu ennenkin. Ehkä tässä oli joku blokki tai jotain edes, mutta ehkä Luigi. Ehkä. Kokeillaan. Hännellä ainakin ehkä. Älä kurkka saada hännä, jos tää menen takas tuonne. Tää nyt tuskin häntää tulla. Tänne tää tuli kukkakentältä. Muut kurkata. Eikä mä oon Mariolkin jos oon kokeillu. Ja sit kun joku estää sen, kun en mä voi enää muistaa. Heti mieleen, koska tästä on Cosmic-versio myöhemmin ja vielä tulossa Mariolla. Vielä tulossa, kun päästään Mariolla pelaamaan tämän Remix-versio. Se vaan takas.
Ei jaksa häntää menettämään. Muuten mun unohdan mennä tämän kentän kohti. Sitten ihmetellään, kun ei olekaan viittä tähteä tuolla alkuruudussa. Mistä on 14? Okei, on mä mennyt tän sitten yli hyppäämällä vaan. Jos 14 sekuntia. Sekin tuntuu hirveän paljon, että ottaa huomioon, että se on ihan tossa noin. Joo, on tää sit. Mä haluaisin mennä niinkin. Et ei oo mitään ylläriblokkia siellä. Jikkua. Ja long jumpin. Okei, hyvä. Et mennyt sen kauemmas. Seitsemän kolme. Taas tulee perspektiivijuttuja. Pessu, me ei sinne haluta mennä. Uno! Niiden välistä sit. Mä vaan oletin, että siellä on naru jossain. Mä en pitänyt kattoa, mä vaan hyppäsin siihen. Ainoa sen kohtaan, missä ei ollut tämä naru. Läpi vaan. Tää mitä ooka tuode. Jossain huutaa ainakin joku ooka tuode. Jossain se karju. Siellä aito on kaikki siellä. Okei, ne ehti vaan siellä. Ei ne ookaan ooka tuode. Ne auttaa. Niin voi olla olkatuodit. Olkatuodit siis, jos joku ei tiedä, on niitä. Täällä on tämmösiä tuodeja, mitkä yritetään näyttää, mitä hommat tehdään. Ja yleensä epäonnistuu siihen. Ma.
Eikö tee tätä oikeet tapa? Katsotaanko vähänkö lähelle nää? Ei lähellekään. Hei, tää on kiva biisi. Se hidas perä siitä. Kaps. Siinä oli se jää. Ah, vittu momentumi taas siitä. Ei kerran. Hukkasin taas momentumin siinä. Kärkeä! Oi, se melkein meni ylikin. Ehkä et Piti testaa pääseekö tuot suoraan menemään, mut juoksin vähän taas. 3D-statilla vähän minne sattuu. Ups, niin kuin nytkin. Vitsi, kun suoraan juokminen on niin hankalaa. Miksi ei voi käyttää D-päriä? Saakeli. Kyllä 3D-pelit. Se liikkuu ja se nappas, mutta on ihan hassusta. Ai niin, se pitää ottaa se powerupikin. Pidään, kun sen takia mä tuon teen. Uppista! Ilmeisesti mä en pannu hyppynappia. Ilmeisesti. Mä olin taas vähän yli reuna yli, ennen kuin painoin mukamas. Oh, meis nyt se. Eikä ollu ees vyörtti. Vyörtti ees kuolla sen takia. Oli vaan joku hikinen kolikko. Oho, seinäs oli semmonen.
mulla on long jumpia. Ei ollutkaan. Ja sen takia piti hidastaa... Apulaatikko. Mutta ei taas semmonen apulaatikko. Ei semmonen kusilaatikko, mikä kusee save. No on ne supertanuudit. Silti vähän. Tommonen kusipää juttu laittaa tommonen tänne. Vähän kusipää tempu laittaa tommonen tänne silti. Kuitenkin se kusee mun seiviä. Joudutaan ottaa alusta kopeli. Kuitenkin se kusee mun seiviä. Ei vai, ei sen pitäis. Se on vaan ne... Se on vaan ne... 5 vuotta etten laatikot ku... kuseet. Ja supertanuk. Kyllä toki, siis mä käyn kattoon, niin se on kustuin jo. Mä voisin nyt vielä peruuttaa, enää en tärkeä. No ja vielä kerkeis, jos mennä huumin kautta. Käydään nyt kattoon. Se tallentaa jo, nyt on myöhäistä. Jos tää on kustu, niin sit se on kustu. Sit pitää aloittaa alusta. On kyllä kusinen tempu, jos on kustu. Ei oo, no tähdet kiiltää vielä. Hyvä. Niin mä ajattelinkin. Let's go. Luikiliuku. Luikiliuku sieltä. Semmonen long jump. Toi meni ihan oman pikki. Vois Luikille joku suittaa tosta. Oi vittu. Oho.
Come on, yritin heittää boomerangia. En juossa se päin heittää boomerangia siinä hypyn aika. Aha. Mutta ei onnistunut. Olin liian lähellä. Aha, molemmat. En tämmöskään muistanut enää. Vittu! Heilusin siellä. Ei oo sun. Sitten, taas yksi maailma, sitten vielä Mariolla sama homma. Kerkäs vielä sen boomerangin tuoma. Boomerangin vielä osu. No. Ei mun tarvitsisi tappaa ketä. Aikaa on plenty. Aikaa on plenty. Kyllä power up on silti kiva. Ihan vaan ettei kuole mikään taas on boomerangi, mikä tulee jostain. Se on mitään muuta. Oh no, rytmipalikot. Ah, kosminen rytmipalikko. Voi pojat. Ei vaan. Nyt ei tarvitse kerää kolikoja. Ei oo paha. Tää kannattaa, siis niin se pystyy tehdä niin. Jos mä ottaisin hitin, niin mä saisin tästä tänne Tanuukin, mutta nyt se ei oo vörtti, koska me saatais vaan hikinne vaan nappi. Oi. Ei yltä. No on varoittaa se Tanuukin sit. Piti koet. Tulkaa sit. Ei kerke. Kerke! Ei kerke.
Vitun kosminen Mario. Kosminen Mario tai varsinkin Luigien kanssa, kun pelataan aikaisemmin, niin näitä tulee kyllä ihan liikaa. En nyt enää, kun tätä kerakkoliikoa, niin enää en ole ihan sama, mutta silti näitä vähän liikaa kyllä lopussa. On vähän semmonen, tuntuu, että väkisin koittuu vaan tehdä vähän haastavempaa. Ahas, oh no. Vähän tommutti. Toki se Luigi teki. Luigi plus kosminen toi touhu, niin ehkä se teki se vähän lisää vielä, mutta mä nyt halusin pelaa Luigilla. Oh, mennä yrittää muutin mieltäni. Niin onneksi ehkä. Okay, hyvä. Oh no. No onneks kävi siihen. Paitsi et. Niin taas mä kyllä lähdin hyppäämään. Kävi melkein mästerystä nyt taas. Ai niin, mennään vaan, mun ei tarvitse kerää mitään. Lipputankoja nyt tonne vaan. Mä en taas venaamaan sitä rytmiä, kun nyt mä taas muistin kolmisen Mari, mikä seuraava. Ui! Mihin mä en juokse? Oho! Nosu siihen reuna. Pitää long jumpi. Tosu liian reuna. No, saati ainakin sieni siitä kuolemasta. Mua tähti kiinnostunut, niin se olisi oikein tehnyt mitään tää. Joku tanuukin olisi ollut kivempi. Oi, tuosta saa tanuukin, jos kerrätään kaikki kolikot. Mä nyt tätä. Tämä on venota. Alaspäin teille karku, hyvä. Voidaan vaan mennä maalle. Oh no, riittää. Ilmapallo.png, et siellä. Ei tarvitse kerätä nyt, niin voidaan vaan mennä. Tuosta tuli aiemmin kuoltu silloin, yläkuva kuolla melkein hämäs mua. Kun mä sanon
osunut melkein, niin sehän mäs, mutta onneksi en osunut. Ei yllä. Tokihan mä oon kun Wallchampiskin menee toi Gans, makes sense, mutta siltihän mä pitää laittaa oikein päänsä. Onks tää nyt sama kuin äsken? Jep, vaikeampi versio vain siitä. Upp. Joo. Se tulikin nyt jo. Tästä. Oi, tämä tuli kukaan tuonne varastoon, mutta mä olen saanut vaan myrkkysienä. Ei tarvitse paketa. Okay. Ai niin, Mario ei yllä noin luikihyppäilyt yllittämättä. Tää vitun könty se. Aina taikeyttä, mitä sä pitäis sen kerran kelloikin. Tarkka. Ei tarvi äänettää Tanuki. Mennätty Tanuki. Ei, tossa. Onks tää pyörtti? Ei, ei, umps. Mut tässä menee aikaa taas niin saatanasta. Ja vaan tässä kentässä muistaakseni Luigillakin, että aika alusta meni tiukin, mutta lopussa tää oli blendi. Onhan pääsen johonkin tiettyyn kohtaan. Just tän tuossa kentällä, mikä mä luulen. Eli eikä se, ei kun ei taakkaan ehkä se. Joo, näin, tässä on ihan blend sitten joo. Se yksi, missä alkoi tulee niitä kääntyviä palikoja muuta, niin siellä oli siinä yhdessä kohtaa vähän kiinni. Sitten hän rikokseen sen, kiitos. No, mutta ei tää täällä ei oo mikään hätä. Nyt kello saa jäädä. Oho, vähän pelkäsin, että olisi käynyt masterystä nyt siinä. Upsi, olisi voinut käydä tonne kautta ja pääsin sinne tiloihin toi hypynkä. Woo!
Hitte, viimeinen maailma molemmilla hahmolla. Luigi! Pitäisi mennä Mario-leka, koska sit voidaan mennä toi viimeinen, koska loppukredit tulee tuolla Bowserin linnassa. Normipuolella ainakin. Niin saadaan sit vielä loppu, vaikka ollaan nähnytkin ne joka este, niin sitten voidaan mennä tämmöntiin nätisti loppuun sit vaan. Niin mennään poikkeuksesta tämmöntiin tää ensin. Kävi melkein päästelystä, mutta siinä ja sen takia olin hukassa. Olen vieläkin hukassa. No kun mä ran korjata sitä, mä yritän juoksi suoraan, sit käysin mästerystä, mä juoksen vähän yläviistoon. Kun mä ran korjaa sitä, mä menen alaviistoon, kun mä korjaan vähän liikaa. Perkele. Perkele, kun ei voi pelaa D-padillä. Kolme D-peliä D-padillä, miksi? Toimii ihan hyvin. Toimii hyvin. Vittu, mulla ei aikaa tässä, kun mä pyörin tässä. Toimii noilla 3D Worldskin ihan hyvin. Ja koska jälleen kerran tää peli on tehty vähän siinä mielessä, että periaatteessa ohjaa aika usein 8 suuntaan, vaikka tässä pystyy liikkuu kaikkiin suuntiin. Mutta voisiko tää hyvin molempia? Tattia sitä. Tää vasen ja oikein on semmonen kusinen kamerakontrolli, mitä ikinä ei tarvi. Tämmönen. Ikinä tarvii tota. Taas kävi vähän mästerystä. Se oli vahinko ground pound. Ei olekaan long jump. Kiitos kalikosta. Ui, kävi mästerystä melkein! Käytän koko ajan tämän mästerystämiin. Teko syynä tai syynä. Kyllä kun minä pelasin, en ikinä kuollut sen takia, joo. Te joku, joka pelasi tän joskus monta vuotta sitten, eikä muista jokaista tilannetta.
Onks tää nyt se? Mitä kääntyy le? Joo, tää on varmaan se. Ehkä. Mä muistan. Joo, on tässä, on tässä. Onko? Minä tiedän. Minä tiedän. Näitä olla. Ei tarvi kerää kolikoi. Se on taas helpotus. Ei tää ookaan se. Tässä oli... Oh no, miks sä heräsit? Oi! No, mä yritän long jumpia, mutta ei lähtenyt. No ei taas. Mä oon vielä varma, mutta ei tämän mielessä ole. Tai se on viimeinen pinna sitten. Mut joo, mutta se ehkä tässä on vähän. Täällä on paljon toistoa näissä kentissä. Enkä nyt tarvita varmikseen tosiaan, mut... Niinku... Näin on niin, niin se muttii. Ehkä pitäis meinaa vielä 3D Birdiä, missä oli kaikki tosi kivoja ja uniikkeja kenttiä, mutta toisaalta... Mä en oo sitäkään pelannut niin pitkään aikaa, niin ehkä siinkin oli tätä. Mä en vaan muista sitä. Kyllähän no loppukäin pään... Olisiko sieltä remix-touhuja ollu, mut... En mä tiedä, kyllä ne oli jotenkin... Jokainen kentältä tuntuu omat kentältä. Tässä vähän blendaantuu kaikki sekaisin. Tää on kiva peli. Ei tää kyllä mun suosikki Mario. Niinku. Ei oo siellä kastis. Mut sen sijaan 3D World on. Sitten taas usein kuulee 3D Worldista kommentteja, että se olisi paljon parempi 3DS:llä. Ei. Sitä verrataan tähän liikaa, koska ihmiset oli tykkäsivät 3D-efektistä. Ja te... 3D-pyörissä ajatellaan, että se ai tää on se pyörämiskenttä, okei. Okay. Et niinku, et se olisi sit jotenkin parempi 3DS sen takia, että tässä siinä on ollut sama gimmikki. En mä tiedä, siinä on vaan parempia kenttiä, parempaa kenttäsuunnittelua. Ja kontrolli on silleen epäreilu verta, koska tämän on kuitenkin 3DS joutuu pelaamaan. Niin... Ei tää ikinä oikein tattiin voi, että vaikka tää on ihan fine tää liuska, mut ei tää ikinä oikein tattiin voi, että se on vähän epäreilu vertaus, mut Biankenta designin puolesta, niin 3D World voittaa koska vaan. Oho! Ei se. Eikä tässäkään, nää kentät mitä tässä on fine. Just se, että miten ne blendaudun keskenään. Likatoisto ei tarpeeksi semmoista uniikkuutta niissä kaikissa.
Toki tässäkin on taas se, että okei, mä pelaan tämän putkeen molemmilla haamuilla. Remix-putkeen. Jos tän pelaisi silleen niinku handheld-pelinä. Silloin tällö pari kenttää, niin ehkä tässä olisi erilainen. En mä tiedä. Ei nyt kenttiä kuitenkaan miksikään muuta, mutta ehkä... Ehkä siinä olisi kuitenkin semmonen pieni erilainen ajatustapa. Tai nyt jos pelin pelaa periaatteessa 200 putkeen lävitse, niin se tuntuu toistolta. Oi vittu. No. Sinne meni. Mennäs näin. Osa käy hännäpäin jakso. En mä jaksa. Hyvä ukaroke hyppi, mutta en tippunut. Sen töyssy. Söi mun hypy. Se kääntyi se palikka, niin se söi mun hypy. Rauhas pitemmällä on vaikea yritä mitä kikkailua niinku äsken. Ei vittu, mä oon liian tässä. Mulla ei mikään kiire, mitä reunemmalla on, sitä nopeammin se menee. Mutta ei mulla mitään kiire tässä oikeesti, mun ei tarvi olla noin uhkaulukkeessa reunalla. Silti mä oon. Oi. Mulla on mitään tää aikaa.
Aikaa on. 30 sekuntia. Mutta ei tarvitsisi hakea boomerangia, sen taas vaan heitetty. Haetaan. Oh no, Se on tässä ei taas kerran kolikoita, niin periaatteessa on luikiru, niin paljon aika. Nyt pystytään vähän täällä. Ei mennyt ihan reunaan niin kuin viimeksi. Ihan vaan, koska ei ole mitään syytä. Noin. Ui. Aha. Ui vittu. Mä kääntyin, mä yritin korita siinä ja korisin vähän liikaa. Se jälleenkin. Se just korjaa sen 8 suuntaan liian herkästi. Halus pikkasen vaan korjaa. Se ottaa semmoset 45 astetta. Mikuu sen vaan haluais. Oh no, oh ylspä. Mä ajattelin, mun pitää long jump, mutta sit se ei lähtenytkään. Mä vähän säikähi. Mä olin jo vähän niinku luovuttanut. Rämppäsin valmiiksi A-nappiin. Kentän valinta, päätin ehkä syöskentän valinta, mutta silti rämppäsin. Mut se silti yls, joten nouheta. Momentum. Kyllä lähti long jump. Nyt mä tän ton hypyn, ei oo tarpeen mennä näin. Noin. Ui, kävin melkein mästersysteemit, sain korjattua. Pitäis pelata mästersysteemit, koko ajan puhe siitä.
voidaan mennä tonne suoraan, tuon toisen olisi vaan tähti, mutta kolikko mitä me ei tarvitta. Sitten mennään vaan maaliin. Autorttiseinä, olisi voinut käydä huonosti. Noin. Niitä puhemista puhut, eli mästerisystämistä. Sitten vielä yksi kenttä Mariolle. Sitten vielä yksi mamma poikille. Täällä ei tainnut mitään kosmi. Joo, ei ollut kosmi. Mario sentään tässä. Sitä on tässä vikas maailmassa ihan liikaa muutenkin. Täällä ei ole. Täällä on vaan Hammer Crossella. Aika gimmikki vaan. Oi. Ups. Hei, come on. Nyt syvyys näkö, please. Tuun 3D-peli. Mikä se ollut mitään? Näistä on toi, niin ei antanut, kun se on toinen, se on boomerang bronssi, tämä samanlainen kohta, se on toisen linnassa, niin itseään boomerang, mutta... taas lähti ihan vittu väärään suuntaan. Noin. Jäbien olla. Tai sen yhä jäbä. Ui! Sen käännöksestä hypyn. Ja teki ton hypyn. Aika on blendit, siitä ei oo kiinni. Voidaan mennä istin nää tyypit tai päistää kokonaan mieluita. Oi! Mä oon huomannut, että se heilottaa häntä. Pitäis käydä hakee joku juttu. Tarvitaan aina yhdestä hitistä. Mistä se olisi joku? Mikä tahansa kelpaa, on ollut vaan lähen hitin takia. Käydään nopea kaikki häntä. Häntä vaikka. Eiks diila tonka? Ho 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 ho
ainakin yksi hitti lisää. Ja mukavimmin tapa Hammer Bros. Ei tarvitse hyppää niitä päälle, kun ne heittää nyt pasaroja ilmaan. Niin voi vaan vieressä heiluttaa häntä. Ei käytetä niinku tää hitti. Naura skippaa kokonaan. Meillä on aika. Aikaa kyllä. Mutta täällä olisikin tähän näin eniväin, niin voidaan hyppellä nää mukavammin ja skippaa kyllä yksi osuus. Oho, sinne meni hän heilottanut. Osuuskin mun päällä. No ei se mitään nyt. Hei nyt Hammer Bros, please. Nyt se heilottaa. Okei, nyt se käytetään tuota. Oi. Hyppäsin ihan vähän ennakoon tuon. Mennään vaan. Hyppä eteen. Ui. Jees, en kerron. Mä taas vaan unohdin, että se voi tehdä tuon hännän heilautuksen. Mutta hän voidaan tehdä näin nopea. Joo, niin se ei mitään nyt tietenkin. Pitäis mä näin iskuolla uudestaan. Päästään suoraan tähän ovelle. Kaksi kelloa sen takia mä eikö sinne liikkuu pikkään ton. No, näytti sekin. No ei se mitään. Miten viimeksi tässä kohta eri tyypillä? Kyllä mitä väliä. Aikaa tässä on enemmän kuin tarpeeksi. Aikaa tässä on. Tästä on vaan saman tien. Koska aivan sama. Ei tarvitse näiskään välittää. Tästä kuitenkin. No. Ah, niin tapas buserin toi isku toi. Missä?
Oho. Älä heiluta! Vittu! Oi! The long time, kun mä luulen, se hyppää tän mun eteen. Ja pelkäsi hännä heilautusta. Ei voinut vaan juosta. Mä säikähin. Oh! Onnistui. Ei ollut vahinkoa, että vahinko sattunut patsista. Onnistui, mitä just yritin. Mennään tähän keskelle, että saadaan nääkin kellot. Oh, come on. Perse oli pystys. Ja kilpuseri tappas. Mennään sitä nyt ihan iisti. Hyppää tonne ylös, nyt voidaan mennä. Ja nyt ei säikähdä, ettei hypätty seinää päin. Tosta. Noni, spessu manuan läpi. Sit vielä yks mamma Luigi. Sit ollaan downtown kanssa. Tää pitäis olla nopea. Tää pitäis olla nopea homma. Unohdin vaihtaa spessus pois. No ihan sama. Ihan sama. Mennään juostaan jo. Arvoin, että eihän tää pitänyt tulla Cosmic Mario tässä. Mutta juu. Oi ei. Mä antaa ton jää. Putkeen vielä. Let's go.
muista tiennyt, mutta... Ok. Hienosti. Oi, oi, oi. Pietrosta pyöri. Tonne voi mennä suoraankin tää kokeilla. Voi. Oi! Anna näin. Oi! Minne sä lähit? Syylähän oli toremmi, mitä pitkä toi juttu menee. Hetkinä ajattelin, että se on semmonen köyvi, se näki tässä pituussuunnasta. Me eikä saa tullut asiaa, kun se näkyy poikittain. Luigi uraputkessa, jep. Se olisi Luigi viimeinen uraputki tän pelin kannalta, pääset tää meistä. Oi. Ai, tää oli ennen Year of Luigi. Mä en se mikä vuosi se oli, mutta tän oli sen kissamarjo aikaa. Eikä, tää oli 2011, niin ei se paljon myöhemmin tullu. Ois kuullut 2012 Year of Luigi. Milloin se oli, en nää tiedä. Ei se vielä ainakaan ollut. Kyllä se oli. Veikkaa 2012. Oh. Oi. Ei yltänyt. Hey Google, when was Year of Luigi? 2013. Lasketaanko veljen perässä PSL kaikessa uraputkissa? Noh. Luikin tekee kaiken paremmin. Perkele. Kaiken tekee paremmin. Kengät on vähän liukkaat. Oi. Muuten tekee kaiken paremmin kuin veljensä. Oh no. Oh.
Ja onhan Luigilla on kartano. Mitä Mariolla on? Välejä joo, käy jotain autiotollasia. Niin sehän just. No siinä kakkosvissiin se käy useammassa talossa. Ykkössähän se voittaa sen talon. Tai jotain semmoista. Kolmosen Lore. Mutta se on, oliko se, että ne muut jotenkin lomalla? Ja hotellissa, ja Luigi tulee hoitaa homma. Aha, semmonen jumpscare sieltä. Ehkä se onkin niin päin, että Marion naama lehtien kanssa, se Luigi johtaa taustajoukkoa jotain ilman... Niin siis sitäpä... Sitäpä, että niinku... Kuitenkin kaikki on niinku Luigi-ideoita. Kuitenkin, en tiedä, niitten, miten ne johtaa sitä... No, en sano bisnestään, mutta... Sitten putkimies bisnestä, mutta... Ei niinku varsinaisesti sitä oikein olla. Mario on vaan tunnetumpi nimi, niin se on. Se on se kansikuvapoika. Ujo, mihin sä taas... Rani Managri, jep. Ehkä joskus Mario live-striimaa ja mun Luigin puhelu ja... No joo. No joo. Mun mikki taas valunut syli. Nostetaan se ylös tuot. Luigin puhelu, missä uhkaa tappaa Yoshit. Liukas Luigi. Oho. Sen jos menet Mario tekemään, että OnlyFansisi lopetat.
Nintendo voisi perustaa OnlyFans-tili ihan vaan, kun nehän omistaa ne yhdet oikeudet siihen Hornio-protersiin. Tai mä en tiedä, mikä se keissi nykyään on, mutta nehän aikoinaan hankki ne oikeudet ihan vaan, että se ei leviäisi missään internetissä. Ne voisi perustaa OnlyFans, minne laittaisi. Ne saisi hyötykäyttöön sen lisenssi. Se olisi melkoinen. Se olisi jotain, mitä kukaan ei jouduta Nintendolta. Ai vitsi. Ai vitsi, kun tekisikin. Tää tuli vaan kolikot. Remixistä tulee myrkkysieni. Sieniä, myrkkysieni. Vaikka olisi power up, niin silti tulee hikinen sieni ja kaksi myrkkysieni. Tanuki. Ui. Sikään katsoi, mikä tuolla oli. No, ei oo mitään. No, ei mennyt Tanukin niinku mä suunnittelin. Hei, saatiin vielä toinenkin. Toinenkin semmonen. Just niinku suunniteltiin. Mä en peli nopeampaa näin. Mä olin tänne. Ei sinne haamotkin me piilon tässä kuitenkin. Mutta mä kyllä otan selvää, mitä se ylhäällä on. Kunhan 3D ei kusee mua. Vittu. Okei, okay, no raha. Ei, vittu, 3D kusi mua. Kyllä ne antaa hänä, joku sinä antaa hänä. Tää on taas tämmönen mä normaalisvälte kolikoista, mut sit on vähän kusisempi homma se. Sinne pitää hakea aina. Alas mennä jonkun lonkku sormuksessa, vähän joo.
Vähän joo. Tässä muuten pitää olla varovainen. Tuli jossain vaiheessa mennä mieleen. Kyykys, jos mä lähden liikkeelle liian hätäisen ja jatkaa edelleen B-rämppäämistä, niin tää tekee sen kuperkeikan. Mä oon monta kertaa kuollut siihen, että mä oon vahingostanut kuperkeikan kyykys huitomalla näin. Tämmösen tehnyt. Tommon. Just aina jossain jyrkänteen reunalla. Luikurit yritti matkia Solid Snake, ei ollut pahvilaatikkoa, niin toisaa kelvata, joo. Ai vitsi. Smashin, tommonen tauntti, että sä saa ottaa laatikoita sen päällä, niinku Snakeilki on toi laatikko. Rahaa laatikko sen päällä vaan. Tuossa Trippy Worldissa on niitä Solid Snake. Siinä on yksi power-uppi. Se Kuumba. Pystyy hiippailemaan Kuumbiin ohi. Kaikista pelottavin vihollinen. Tämän teemän. Kuumbin, miten sattuu. Joo, vaan se on vähän turha. Se on muutamassa kentässä ja just Kuumbat ei välillä. Okei, ei vissiin muutkaan vihollisia, mutta... Se on, jos haluaa vähän leikkiä, että et haluaa tappaa ketään. Niin, jee, jee, hauskaa. Jäi söpö, mutta harmittaa vaan... Tää ei oikein hyödyntänyt sen enempää kuin jee, jee, hauska idea. Olisi joku vaikka yksittäinen kenttä, se ei säisi liikaa sanoa, se olisi käynyt vanhaksi äkkiä. Mutta kun yksi kenttä, missä niin kuin jotain vihollisia, mitkä tappaa yhdessä, tai ei yhdessä tarvitse tappaa, mutta niin kuin käytännössä pitäisi sniikkailla, ettei joku hyppi minkään päällä. Ui, ui, mitä mä teen? Ui. Oh.
Et saa boomerangin. Otetaan se ihan vaan... Minusta varalle jotain. Tän tää sille käyttöön, kun kohta voidaan vähän oikeasta. Paitsi jos menetetään se nyt tää. Ei menetty. Ei, mä hyppäsin yli sit, voi vittu! Ups. Semmonen. Oi. Ehdä. Mä olin metrin päässä, että on mennyt ohittamaan silti säikäristä heilahtava häntä. Traumaa tuli sitten... Luikin liukastui. Traumaa tuli sitten viime kerrasta. Drivebuserin kanssa. Meillä mä kerkeen tänne long jumpaan, mutta en keren. Marion lippu pois tuot. Hit, periaatteessa
tähän kenttä mä oon mennyt jo luikin. Joo, periaatteessa on tää kenttä enää. Mut kyllä mä nyt otan vielä uudestaan ton vikankin, että saadaan loppukreditit vielä. Vielä tähän loppuun kivasti, mut periaatteessa tämän jälkeen ollaan done. Lähti taas vähän master systeemit joka suunta. Eikä loppunut kuin korjaista se vaan. Vaikka nyt irrottaa ohjaamista kokonaan. Oikein tatille ei olisi käynyt noin. Tai D-perilläkään ei olisi käynyt niin. Vittu taas noin. Ui vittu, tää long jumpi, mut se jäikin kyykkimään siihen. Se jäikin kyykkimään vaan siihen sitten. Taas Luigille lippu, niin se vaan mennä, kun ei tarvi lippu onnistu välittää, mutta kyllä nyt vikoiskentis pitää ottaa Marion lippu pois, jos ei millään muun kentillä ole väliin. No ei otettukaan, no ei, ei tällä kentällä ole niin väliä, tämä ei ollut linnakenttä kuitenkaan. Jaha. Tämä oli linna, mutta ei tämä ollut semmoinen bosserin linna. Noin, nyt peli on periaatteessa done. Mutta otetaan vielä grande finale. Ja kuitenkin mulla puuttuu joku yksi jostain mennyt vähän johon kentään ohitte ja siitä pitää mennä uudestaan tällä vittää, että saadaan loppukredit. No, vois mun käydä kattoo, miten mä haluun. Mieluummin menee sitten lopputeksen jälkeen ihailemaan viittä kiiltävää tähteä. Aine tää. Tää on kuva pyörä, ei täällä ole mitään tapettavaa. Nyt olisi hyvä olla se patsas. Patsas Tanuki. Uno! Just kun hyppäsin, osu tommonen. Ei vaan taas, kun ei tarvitse kolikoissa välittää, niin mennään vaan. Hui, melkein liukastui hetkinen tonne, joo.
Uu, taas lähti nää ästelysysteemit siitä. Saved. Upp. Ups. Miks tää hirruu hevonen tää luuranko? Luuranko? Mikä tää on tää tämmönen? Tämmönen. Eiks ne antanu? Okei, okay, ette mun vaan nappee. Hidden block. Ja vaan kun New Super Mario Bros. On melkein aina ennen vikaa linnaa, kun täällä on tämmönen uloke vielä. Niin tää vois hyvin kohta tikkuu alas, ei ala kokeilemaan. Ennen kuin tipahdetaan. Okei, täällä on jo luikilippu. Täällä sillä on siis väliä. Luigi! Ja taas superhero landing sieltä. Mennään sen sisään vaan niin, niinpä. Niinpä. Ennen kuin tiputa. Ei mun näistä olekaan taas. Tää on kolmas kerran kun mä vedän tän, mutta mä taaskaan muistin. Ei, tässä piti vaan juosta tota ohitte. Ei tässä kai mitään se ihmeellisempi olla. Jumma. Ah, pääsin vielä narulle. Donkey Kong. Livahdin siitä. Mitäs toi? Ui! Okei, oli se vielä. Meni kokselta. Ei kun luikin voi mennä yrittää. Ainakin periaatteessa kunhan toi nyt vaan... Okei, hyvä. No, menettiin turjas. Tässä jotain muutkin oli. En tohon voi niin. Joo, oli tässä muuta. Mä en mennä. Siis miten ei voi muistaa? Voi tuo. Siitä oikeesti muutama päivä, kun mentiin tää viimeksi. Seinä kuului pieni voi rikkonut. Noin.
ja dramaattinen putoaminen. Siitä se taisi olla se. Niinku oikeesti. Pam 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 padam padadadadada. Mitä hän sanoo? Mä en saaks mikään selvää. Mä nyt sanotaan kuin Maaro vai Koreksi Luigi vai mitä se sanoisi? Niinku ei huudu pelkästään Luigi niinku aikaisemmin. Mä en tässä Luigi lopeta. Oho. Jee jee. Kolmannen kerran nää loppukreditit. Hurraa. Toivotaan, että tää on nyt viimeinen kerta. Tää on kiva peli. Ah, mä ollaan alkaa Dan tän kanssa kyllä. Mar, voi helvet, se onkin sinä, hiep. Vähän, silti vähän kuuluu, mä en varmaan mitä sanoisin oikeesti. Musta tuntuu, että se just aloittaa sen Marjolla, mutta korjaako sen luikiksi. Ensi viikolla uudestakin, joo, voi olla. Voi olla. Katota, tuleeko viides tähti? Vai onks kuitenkin mulla joku yksi kenttä johonkin on jäänyt väliin? Mä oon vahingossa kokenut jotain power-uppia unohtanut mennä sinne uudestaan tai jotain tai jotain. Siis, joo. En mä tiedä, onks mulla enää mitään loppusanomaan monta kertaa puhunut. Ja... ei, siis, tää on kiva peli, mut 3D World on tekee vaan kaiken miljoona kertaa paremmin. Ehkä toi 3D-kin, mikä... siis se ei tuo monen tähän lisäarvoa. Mutta kun ei... Mun kritiikit... ei varsinaisesti ole siinä. Se on vaan noin kentät toistaa itseään ja muuta, niin se on vähän semmoista. Tuo ohjaus on tommonen, mutta senkään suhteen mä en halua liian ränkkää olla, kun se on kuitenkin 3D-sen toi. Mä ymmärrän, miksi se on tehty silloin, kun peli on kuitenkin suunniteltu vähän semmoista. Ohjataan silleen tietyllä tavalla. Niinku 8 suuntaan. Et se on ihan fine. Siinä on paljon sitä mun omaa kämmiä, mikä ei varmaan kenelläkään mulle ongelma. Tämmösel 3D-haasteiselle niinku minä, niin... tässä on omat juttu. Sanoin, onko se 5 tähteä? No nyt on 5 kiiltävää tähteä. Huhhuh. Ollaan Dantan kanssa. Mut siis, joo. Tämä on helppo. 7. 7 Mario. Niinku jos 3D World on 9, niin tää on 7. Se on se skaala. Hyvä peli. Hyvä peli. Ei kannata näin putkeen vetää just. Se on ehkä kun... jos tän nyt pelaa tämmötti just... Mariolla, Luigilla molemmilla, niin... tää joutuu pelaa 2 kertaa putkeen, niin... sitten se korostuu, miten paljon kentä toistaa itseään. Tämä on käsikonsolipeli. Ei tätä ehkä ole suunniteltu vedettäväksi näin. Katsotaan vähän statseja. Täällä on kuolemat ainakin pitäisi näkyä. Niitä on varmaan 350. Joo. Ja enemmänkin oikeesti. Koska. 2011, oho. Mun kummelissa on kalenteri noin väärässä. Ha. Niin mitä mä oon tullut? Niin enemmänkin, koska välillä on otettu kuitista. Mutta ei, korkeintaan kuin 400 varmaan. Ei se montaa kymmentä kuolemaa oo tullut siitä. Mut joo, hei. Tää on done. Joskus vedetään sit se 3D World, mut siinä. Sitä mä en kyllä varmaan sitä pinna. Mähän oon kerran pelannutkin se. Niin joo, mä... ei kun niin, mä menin New Deluxeen uuta, mitä... se mä pelon Wii U-versio, mutta kyllä mä sen Switch-versio haluan joskus pelaa, kun mulla se kerran hyllys on. Mut sille ei oo kiire. Jotain vuoden parin päästä. Onks mun komedisen kello mukaan noin pielessä? Semmonen 11 vuotta vaan. Mistä täällä oli sun kalenteri? Date and time.
Hups. On tää kyllä muutenkin pielessä, mut... Mikä päivä on? 9. Ja sitä kellokin on pielessä. Hyvä lopetus tällä Mario seikkailulla. Kalenteri. Kalenteri asetus oikein. Joo. Nyt saatin tää pois alta. Mä halusin tän pois alta ennen jouluhaasteita. Nyt se on. Kingdom Heartsia vielä olisi, mut sille ei oo kiire. Kalenteria taputellaan kun muualleen päällä, niin. Niin. Ottiks mun aktiivilogi nyt, kun päivä muutettiin, niin sä tahtu kuusta tän nyt. Software library, niin itseasiassa tätsä sen total time ehkä. Toisin kuin speech, tää antaa semmosia oikeita aikoja. Miten se toimikaan? Tuot. Eikö tää on Mario Bros. 2, toi! Totaltaan 21 tuntia meni. Toki onkohan siinä ollut semmosia itselleen aikaa? Ei, parikymmentä tuntia ihan, joo. Kyllä. Kyllä, kyllä. Told no, number of times played 9. Overage play time 2.20, okei. Okay. Mitäs Kingdom Hearts sanoo? Tää on rekordi. Mä rupesin miettiä hetken, ei kyllä 60 tuntia ei ole pelattu, mut joo, rekordi. Sitä varmaan onkin. Sitä varmaan onkin. Missä se toinen Kingdom Hearts? Eikö tuolla? 7,5 tuntia. Joo. Unohdetaan kalenterit nyt. Daily record, mitä siellä? Minä on näitä. No, ei oo askelia. Yllätys. First Blade 2021, Last Blade. Jaa niin, oliks se silleen? Ei kun taas... Ei kun ei, hetkinä. Niin toi joo, aivan joo. Aivan joo, nyt kun... Niin se kalenteri on jo ollut jossain vaiheessa oikein, mutta sit se on nollaantunut joskus, kun akku loppunut tai jotain. Tai system settings muuten mennyt nollin. Kingdom Hearts on vähän tommosia. Mitä noin kruunut tuolla vierellä? Ei, niin se on tarkoittaa, onko se mun eniten pelattu peli? Hyi. Mä haluan muuttaa ton... Niinku ihan... Vaikka toi... Mä tykkäsin tässä Kingdom Hearts, niin tää on paras tähän mennessä. Ja mä haluan silti, se on mun number one peli mun 3DS. Totta, pelataanko lisää 3D Landia? Aivan, tää on tommoskin statistiikkaa. Hyi, en mä haluu Kingdom Hearts on number oneina missä. Se on kahdessa number oneina. Number times played. 17. Oh no. Tämä ei ole ok. Joo. Taas tämä meni. Siis aina 3DSn pelun kun lopettaa, niin alkaa jotain menui tai kauppoi selaille. Aina. Ihan vahingossa. Pahat tilanteet. Joo, ei tommonen statistiikka ei kyllä käy. Ei millään. Joo, hei, lopetetaan oikeesti. Totta, niin, mä olin jotain höpöttämässäkin. Jotain haasteista ja muuta. Niin, nyt ei mitään projekteja päätä Kingdom Hearts. Ja Kingdom Heartsille kiire. Kingdom Hearts ihan perinteisestikin vähän on semmonen, että sit kun se jatkot alkaa, niin ne jatkot, niin siinä tulee pitkä tauko välissä ja sit mä puseran loppuun sen joskus seuraavana vuonna. Et jos se nytkin käy, niin jee, voi. Voisin mä kokeilla sitä kerran pelaa tässä ennen joulukuuta. Mutta mulla yksi toinen
Toinen juttu, mitä mä saatan ehkä pelata. Se olisi semmoinen, se olisi hyvä projekti siinä mielessä, että se voi koettaa puskea lävitte, mutta toisaalta se on vähän niin kuin haastejuttuja. Et jos se jää kesken, niin se voi ajatella vaan haasteena, niin ei haittaa, ettei mene läpi, vaan tehdään se vaan haasteena. Niin. Niin. Joo. Ei mulla mitään muuta kesken, ei kai. Kino martsi vaan. Siitä ei tarvitse välittää. Ja, no okei, okay, Pokemoni tulee loppukuusta. Ei ku, niin joo kyllä loppukuusta, joo kyllä tässä kuussa, joo kyllä. Joo. Se tulee muuten vielä. Vitsi, Suomistarimen suosikkipelin maratoni. Mä aloitan sinne Pokemonin. En ajatellut se sama päivä, tai niinku päivää ennen. Tulee se uusi Pokemoni. Mä ajattelin, että mä menen pelaa Raidei sinne maratoniin, mut veikkaa, jos se joku Pokemon-pelaaja on, niin he pelaa uutta Pokemonia kyllä eikä raidaile siellä. Ja löytyykö se randomeita? Random raidaaja, no ei kaikki sitä julkaisupäivää ostaa. On se jotain lapsia. Vai joudunko yksin raidaamaan? Ei kai. Kyllä se joku on. Joku luulisi olevan raidaamassa. Jossain päin internettiä. Tähän mennä tuolla. Mä selan tämän listan, kun saa päättää. Nintendo eri, onko se joku, niin se joku indie showcase vissi on tulos? Vai tuleeko parhaillaan? Ui! Pys. Hei, me voitais tehdä tämmönen reaktiostriimi tähän, mutta ei vedet. Siellä on joku indie showcase. Indie World Showcase. Mitäs siellä pyörii? Joo. Ei vedetä mitään reaktiohommia. Tää on suori tausta, kunnes mä löydän Suomi Streamit. Etään sieltä joku houstuttava. Täällä on. Pokemon Puzzle League. Sinne niin. Joo. On. Näin, jes, minä kiitän, moro. Missä on mun, tuolla on dashboard. Reidi. Nyt voi katsoa reidi. Kalava lähetti sellaisen. Tervetuloa tosiaan kaikki paikalle. Että... Ai niin, mä en sulkenut tota... No, mä tinkin vaan ne häkiä tehnyt, kun... Tota ollen.